Kuormalavakeskus, kuormalavojen asiantuntija jo vuodesta 1983. Tarjoamme joustavat ja kokonaisvaltaiset ratkaisut asiakasyritystemme puupakkausten hallintaan. Ostamme ja myymme kuormalavoja, olivat ne sitten käytettyjä tai uusia. Olemme FI 2002 standardin mukainen kuormalavayritys, jolle laatu ja toimitusvarmuus ovat avainsanoja. Joustavuudella ja toiminnan jatkuvalla kehittämisellä pyrimme tukemaan niin omaa kuin asiakasyritystemme kilpailukykyä ja kannattavaa kasvua. Toimintamme kattaa kuormalavojen ja lavakaulusten oston, myynnin sekä tarvittavat kuljetukset. Valmistamme myös tilauksesta uusia ja asiakkaalle räätälöityjä puu- ja vanerilaatikoita sekä erikoislavoja. Päätavoitteenamme on tyytyväinen asiakas ja pitkäkestoisen asiakassuhteen ylläpitäminen. Tarjoamme laajan valikoiman laadukkaita kuormalavoja. Isoissa tuotantotiloissamme on aina varastossa uusia ja käytettyjä fin- ja eurolavoja sekä erilaisia kertakäyttölavoja. Toimitus onnistuu koko Suomen alueelle kaikkiin tarpeisiin. Tutustu monipuoliseen lavavalikoimaan ja tilaa sinulle soveltuvat lavat. Voitte tarvittaessa saada tarvitsemanne kuormalavat nopeallakin aikataululla.